Tervetuloa uuden videon pariin ja täällä ollaan taas Keminmaa tausta. Sitä ei hirveästi kyllä näy, mutta siis tuossa on taulu, jossa on, tai lukee Keminmaa. Ja ringlaitti tuossa eessä. Tämähän tarkoittaa siis sitä, että tänään jatketaan vastaamalla tämmöisiin vähän vakavempiin kysymyksiin. Voi olla, että siellä kyllä on muutama semmonen ei niin vakava, mutta you know, you get the point. Jos olette kattonut sen mun edellisen video, että vastataan, oliko se vaativiin kysymyksiin, ei sitä ole vaativat. No, vastataan kuitenkin kysymyksiin, niin tänään jatketaan vastaamista. Sen pitemmittä puheitta, niin eiköhän aloiteta. Heti ensimmäinen kysymys on, että missä mä näen itteni 5 vuoden päästä. Se onkin hyvä kysymys. Ainut mitä mä oon miettinyt, niin on se, että missä mä näen itseni 5 vuoden päästä. Mutta en mä kyllä 5 vuotta oo miettinyt. Mutta mä toivon, että 5 vuoden päästä niin mä teen sitä, mistä mä tykkään. 5 vuoden päästä katsotaan, onko mulla toinen ammattinimike. En tiedä, katsotaan. Siis se on vaikea sanoa, koska siis mä oon miettinyt sitä, että nythän musta tulee kasvatustieteiden kandi. Ja mä oon miettinyt sitä maisteriopintoa, että haluanko mä jatkaa maisteriksi. Mutta se on vähän silleen kiikunkaa, kun nyt kun varsinkin on vielä nämä kandiopinnot kesken, niin en mä kyllä tähän heti perään ehkä jaksa alkaa opiskelleen. Että kun mä varmaan ootan, että ainakin vuoden pian väliä ja katsotaan sitten, että haenko mä kandiksi. Ei kandiksi, maisteriksi, anteeksi. Että ehkä on. Se on vähän silleen, mutta siis töissä mä ainakin oon. Ja sitten totta kai mä toivon, että 5 vuoden päästä niin tää sosiaalinen mediakin on, niin ehkä sille vähän kukoistaa enemmän, että mulla olisi ehkä enemmän seuraajia ja näin päin pois. Joten nähdään sitten 5 vuoden päästä, katsotaan missä mä oon. Mistä mä tiedän, onko mä sen enää hengissä 5 vuoden päästä. Vaikka jos mä jään vaikka auto alle ja kuolen. Kauhean positiivisesti alako tää video. Mikä on spontaanin asia, mitä mä oon tehnyt lähipäivinä? Mun täytyy myöntää, että mä oon kyllä tietyllä tapaa aika tylsä ihminen. Koska siis mä en keksi oikeasti mitään. Mikä olisi niinku spontaanin asia, mitä mä olisin tehnyt lähipäivinä? Lähtenyt Korkeasaareen. Siis mä en ole siis semmonen ihminen, joka... Mä tykkään siis semmoista yhtäkkiä, joka sanoo, että hei, lähdetäänkö vaikka ajeleen jonnekin, tai lähdetäänkö jonnekin ravintolaan, tai lähdetäänkö tyylin käveleen jonnekin. Mä siis tykkään semmosista, mutta mä en oikein keksinyt mitään siis sellaista, mikä on semmoinen spontaaninen asia lähipäivinä. No ehkä se, että mä lähdin sinne Korkeasaareen. Pystytkö käyttämään toisen ihmisen hammasharjaa? En todellakaan. Siis jos mulle annettaisiin hammasharja ja mä käyttäisin sitä ja joku sanoisi, että tiedätkö mitä, että sä just kävit ton toisen tyypin suussa, niin mä oksentaisin saman tien. Mitä mä pelkään eniten? Korkeita paikkoja. Musta tuntuu, että mitä vanhemmaksi mä tuun, niin sitä enemmän mä pelkään korkeita paikkoja. Siis mulle riittää sekin, että mä asuin entisessä asunnossa 4. kerroksessa. Niin mulle riitti sekin, että kun mä katsoin parvekkeelta alas, niin mua oikeasti teki pahaa. Joten korkeat paikat on semmonen, mitä mä pelkään. Toinen asia, mitä mä pelkään, niin mä en tiedä minkä takia nyt mulla on, siis mä oon nähnyt vielä unia niin tästä aiheesta, mutta siis toinen asia, mitä mä pelkään, on se, että mä niin menetän mun vapauden. Mä en tiedä niin minkä takia, tai sitten niin mun niin vapautta rajoitettaisiin, mä en tiedä mistä tää niin nyt kumpuaa. Siis mä oon nähnyt tosi paljon nyt unia, missä niin joku niin tyyliin lukitte mut jonnekin kellariin tai sitten jotenkin toinen kontrolloi, tai jotenkin mulla on tullut semmoinen ihme juttu, että mä koko ajan pelkään, että mun vapaus yhtäkkiä viedään. Mä en tiedä mikä juttu, onko tää vähän jotenkin työ- ja kouluressi, mikä tuli ja jotenkin siihen liittyy, vai mikä tää on, mä en nyt oikein yhtään tiedä, mutta joo, se on semmoinen uusi pelko, mikä mulla on tullut tässä lähiviikkoina. Mikä asia mua häiritsee nykypäivänä eniten? Ehkä semmonen ihmisten itsekeskeisyys. Vaikka mä itsekin puhun tosi paljon semmoista itserakkaudesta ja silleen, että sun pitää rakastaa itseästi ja laittaa itsestä aina etusijalle, niin mä en kuitenkaan tarkoita sitä, että sun pitäisi toisten kustannuksilla tehdä niitä asioita.
Mä en niin ymmärrä ihmisiä, joilla ei ole minkäänlaista empatiaa toisia ihmisiä kohtaan. Tiedättekö siis silleen, että joku köyhä ihminen vaikka sanoo, että hänelle rahaa johonkin tiettyyn asiaan, niin sitten ihmiset niin naureskelee ja sanoo, että no vittu mene töihin. Niin siis silleen, että mä en niin vaan ymmärrä sitä. Ja mua ärsyttää se, kuinka itsekeskeiseksi tämä maailma on muuttunut nykypäivänä. Että ajatellaan vaan omia etuja ja omaa persettä, ihan sama muille, minä ja minun juttuni. Mutta kun ihmiset ei tajua sitä, esimerkiksi jos puhutaan vaikka politiikasta, niin ihmiset ei tajua sitä, että esimerkiksi jos on vaan minä ja mun jengi ja kaikki muut kärsii, niin se tulee oikeasti näkyyn tulevaisuudessa, eikä mitenkään positiivisella tavalla. Jos mä voisin pyyhkiä huonoja muistoja mielestäni, niin tekisinkö mä sen? En. Mä en ole siis kokenut mitään sellaista, miten mä sanoisin sellaista, no siis puhutaan nyt vaikka niinku rikollisuudesta. Joku olisi tehnyt mua kohtaan kuin rikoksen, niin semmoista mä en ole onneksi joutunut kokkeen koskaan. Mutta sitten mulla on kaikkia muita asioita siellä, mutta en mä kuitenkaan niinku poistaisi niitä, koska musta tuntuu, tai mä niinku ajattelen silleen, että kaikki ne kokemukset, mitä meillä on meidän elämässä, oli ne sitten hyviä tai huonoja, niin ne muovaa meistä nykypäivän niin kuin minuja, että mitä me ollaan niin kuin tänä päivänä. Joten mun mielestä ihmisten täytyy kokea niitä huonojakin asioita, jotta voi muuttaa paremmaksi niin sanotusti. Totta kai monestihan on se, että jos sä koet hirveästi huonoja asioita, niin sehän saattaa traumatisoida, vaikuttaa sun mielenterveyteen todella niin kuin radikaalisti. Mutta sitten mä toivon, että semmoiset ihmiset, joilla on traumoja, niin hakkee sitä apua ja yrittää niin kuin käsitellä ne traumat sitten jonkun ammattilaisen avulla. Jos mä saisin mitä tahansa yhden päivän, niin mitä mä tekisin? Olisiko tuo vähän niin kuin, että jos mä saisin tehdä yhden päivän ihan mitä mä haluan, niin mitä mä tekisin? Murhaisin jonkun. No ei. Jos mä saisin tehdä ihan mitä tahansa yhden päivän, niin mitä mä tekisin? Mä en tiedä, että saako tässä silleen niin käyttää mielikuvitusta tyyliä, että jos mä haluaisin lentää yhden päivän, joka on tietenkin sillä aika hassua, että kun mä sanon, että mulla on korkean paikan kammoista, mä kuitenkin haluaisin lentää. Mutta siis joku semmonen niin oikeasti, minkä oikeasti pystyisi tekemään. Mä ehkä haluaisin kokea semmoinen, tiedätkö, olla semmoinen multimiljonääri. Siis silleen, että on oikeasti rahaa niin paljon, että sä voisit vaikka sä ostaisit niin 3 lentokonetta, niin sulla siltikin ei rahaa. Niin ehkä niin kokeilla sitä, että mä voisin ostaa ihan mitä vaan. Mä voisin tehdä ihan mitä vaan yhden päivän, niin siis meikäläinen törsäisi ihan hulluna. Mä lahjoittaisin rahaa ihan hulluna, antaisin mun kavereille ja perheelle, että maksa kaikki teidän lainat ja tehkää sitä ja tätä, tuossa vähän ekstraa. Se olisi ehkä ihan siisti. Oikeasti olla semmoinen äärettömän rikas, että sulla on rahaa oikeasti niin, että sä et paskalle taivu. Mitä mun mielestä tarkoittaa hyvä ystävä? Mun mielestä hyvä ystävä on sellainen, joka kuuntelee, hyväksyy semmoisena kuin sä oot. Oma ehkä samanlaisen huumorintajun kuin mulla. Vähän semmonen hullu, höpsö, hassu. Mun mielestä hyvä ystävä on semmonen, joka on kuitenkin lojaali. Ei käytä sua hyväksi tai puhu susta paskaa tai muutenkaan kauhean myrkyllinen, joka yrittää niinku puskea sua alas. Mun mielestä niinku sanotaanko näin, että hyvä ystävä on niinku luotettava ja hauska ja mukava ja just semmoinen, että vaikka te ette niinku tyylin 2 viikkoon puhuisi mitään, niin sitten kun te näette tyyliin tai puhutte, niin asiat on tietenkin ihan normaalisti. Te niinku jatkatte siitä, mihin te jäitte. Koska siis mun mielestä niinku kavereiden kanssa ei tarvitse joka päivä puhua. Tää saattaa kuulostaa tosi ouvolta, mutta siis kun mulla on ainakin itsellä semmoisia kavereita, että ei mun tarvitse heille joka päivä kysyä, että no mitä kuuluu, mitä sä teet ja liivalapalaa. Vaan mä tiedän, että jos mä vaikka viikon päästä laitan joku viestin, niin se juttu jatkuu sitten, mihin se jäikin. Että mun ei tarvitse niinku pelätä sitä, että jos mä viikkoon laitan kaverille viestiä, niin ne ei ole enää mun kavereita. Mistä mä oon todella kiitollinen, että mun ei tarvitse koko ajan höpöttelemässä ja viestittelemässä mun kavereiden kanssa, koska välillä mun elämä tosiaankin on aika hektistä, niin joskus tarvitsee semmoisen hetken, että saa olla vaan itsekseen. Mun mielestä niin kavereilla ei tarvitse olla välttämättä, no okei, jotakin tiettyjä arvomaailmoja pitää olla niin samoja, mutta en mä siis tarkoita sitä, että kaikki pitää olla niin samoja asioita, että jokaisen pitäisi olla mun kanssa samaa mieltä. Siis mulla on kavereita, jotka on asioista eri mieltä tai tykkää eri asioista kuin minä, ja he ovat siltikin hyviä ystäviä mulle, joten niin. Onko mulla lempinimeä? Siis mulla on montakin lempinimeä. Ipsu, Iiduska. Nyt mulla iski semmoinen hetkinen, että mitä lempinimeä.
Tyyne on yksi. Iippa, Iba. Näitä löytyy. Umppis. Se on yksi. Se on yksi lempinimi. Onko mulla joku addiktio? Huumeita en käytä. Alkoholia käytän, mutta tosi harvoin. On muuten itsessä. Mulla on siis vissy. Vissy on semmonen mun addiktio. Siis mulla on pakko olla vissyä jääkaapissa koko ajan. Siis mulla on tullut vaan tämmönen niinku vissy-addiktio, että mä voisin koko ajan vaan juo vissyä. Mitä mä haluaisin tehdä, jos mulla olisi aikaa ja rahaa? No ehkä mä vähän vastasin tuohon siinä yhdessä kysymyksessä, että jos mulla olisi aikaa ja rahaa, niin mä oikeasti ainakin törsäisin ihan sikana, ostaisin kaikki asunnot ja autot ja kaikki mahdolliset jutut. Sitten mä antaisin rahaa tosiaankin mun perheelle ja ystäville ja lahjoittaisin rahaa. Mä vaan törsäisin ihan hulluna. Ja sitten kun olisin törsännyt, niin se olisi siinä. Sitten mä voisin mennä takaisin mun omaan elämään. Mutta totta kai sitten sekin, että jos olisi aikaa, niin sittenhän mä niinku matkustelisin. Niinku jos rahaa ei olisi este, niin sitten mä matkustelisin. Australia olisi yksi paikka, mistä mä kävisin. Amerikka olisi yksi paikka, mä kiertelisin Eurooppaa. Siis kyllä mä niinku matkustelisin tosi paljon. Sitten mä haluaisin kyllä matkustella Suomenkin sisällä. Mä haluaisin niinku nähdä tosi paljon erilaisia paikkoja, missä mä en ole käynyt niinku Suomessa. Enkä nyt mä puhu mistään isoista kaupungeista, vaan mä olisin oikeasti lähtenytkin keskelle mettää mökille katsoa niinku Suomen luontoa. Et sekin olisi kyllä. Onko mua koskaan tuomittu rikoksesta? Ei ole. Jos olisi, niin musta tuntuu, että mä en olisi tällä alalla. Meidän siis nimittäin pitää välillä näyttää tuo rikosrekisteriote. Viimeksi näytin vuoden alussa. Joo. No 5 vuotta sitten. Joo. Silloin viimeksi piti näyttää rikosrekisteriote. Ja se on ihan puhdas. 3 parasta TV-sarjaa ikinä. Okei, täältä lähtee. Sons of Anarchy. Sinkkuelämää. Ja sitten... hetkinen. Nyt mulla tuli 2 mieleen, nyt mä en tiedä kumman mä sanon. Mulla tuli siis Friendit ja tuo Rillit huurussa. Nyt mä en tiedä kumpi on parempi. Koska mä tykkään molemmista ihan sikana. Kyllä mä ehkä kuitenkin sanon Friendit. Et jos olisi valita 4, niin sitten mä sanoisin niinku Rillit huurussa kans sinne. Mutta Friendit, eli Sons of Anarchy, Sinkkuelämä ja Friendit. Ne on niinku semmoset 3 parasta TV-sarjaa, mitä tai mun mielestä 3 parasta TV-sarjaa, mitä mä oon kattonut ja seurannut. Jos tietäisit päivän, milloin kuolet, niin mitä sä haluaisit tietää siitä? Omasta kuolemastako? Mä mietin, että haluaisinko mä tietää, miten mä kuolen, mutta sitten mä aloin miettiä, että en mä tiedä, haluanko mä sittenkään tietää, miten mä kuolen. Koska jos mä kysyn, että hei, miten mä kuolen, sitten mulle vastataan, että no sut kidutetaan hengiltä. Sitten sä oot silleen, ei vittu. Paitti. Jos mä kysyisin, että miten mä kuolen, ja mulle just kerrottaisi vaikka, että joo, sä jäät auton alle tai tosiaankin sut kidutetaan hengiltä, niin kun mä tietäisin sen, niin pystyisinkö mä vähän niinku kumoamaan sitten sen oman kuolemani, tai että viikon päästä mut kaapataan ja kidutetaan hengiltä. Niin jos mä nyt tänään lähen jonnekin hemmetin kellariin ja asun jonnekin maan alle seuraavaksi 8 vuodeksi, niin mä ainakin eläisin seuraavat 2 vuotta. Mikä on mukavin asia mun ammatissa? Mä tykkään siitä, että mä saan käyttää tosi paljon omaa luovuutta. Siis mä oon tämmönen aika luova ihminen, tämmöiset kädentaidot, musiikki, ne on niin kuin lähellä mun sydäntä ja mä tykkään siitä, että mä saan käyttää näitä taitoja siellä omassa työssäni hyvinkin paljon. Et se on niin kuin semmonen, mistä mä tykkään mun työstä. Ja sitten totta kai niin se, että mitä tulee sitten, siis jos joku ei tiedä mitä mä teen työksi, niin mä olen siis varhaiskasvatuksen opettaja, tai siis tällä hetkellä olen epäpätevänä, mutta siis 5 vuoden päästä pitäisi olla jo pätevä opettaja. Niin mitä taas sitten tulee lapsiin, niin kyllä mä niin tykkään myös siitäkin, että näkee sen lapsissa sen kehityksen. Että huomaa, niin kuin, että kun tehdään asioita lasten eteen, niin huomaa sen kehityksen ja sen kasvun. Niin kyllä niin sekin on semmoinen asia, mistä mä tykkään. Tai tykkään, että se niin tuo tosi paljon mielihyvää itselle.
No mikä on sitten ärsyttävin asia mun ammatissa? No siis totta kai ärsyttävin asia mun ammatissa on ne huonot puolet, että jos sitten on jostakin lapsesta joku huoli, siis semmoinen huoli, että se tekikin ihan lastensuojeluilmoituksen, niin ne ei ole mitenkään kauhean, ne ei ole kauhean mukavia hetkiä. Ne on aika surullisia hetkiä. Ja toinen asia, mikä mua ärsyttää mun työssäni, on byrokratia. Siis musta tuntuu, että varhaiskasvatus muuttuu jotenkin, tai on muuttunut silleen kauhean byrokraattiseksi, että on hirveästi lippusia, lappusia, mitä täyttää. On tuo lappu, mikä pitää täyttää ja lähettää sinne. On tuo lappu, mikä pitää täyttää ja lähettää taas 3. paikkaan. Sun pitää soittaa tänne ja sun pitää kysyä tältä lupaa ja sun pitää soittaa tonne. Ja sitten kun pitää kysyä niinku tuolta lupaa ja niin, ja sä oot nyt havainnut tätä, niin nyt sun pitää soittaakin tonne ja pyytää sitä katsomaan, että onko se niinku sun kanssa samaa mieltä. Ja niin, ja sitten kun sä haluat kuulemista, niin 2 viikkoa ennen pitää antaa. Niin siis silleen, että siellä on varhaiskasvatuksessa on tosi paljon tommosia tosi ärsyttäviä nippeli-nappeli juttuja, tosi pieniä asioita. Ja mua ärsyttää ne. On hyvekaavakkeet, on vasut, on kuvaukset, on hemmetti kaikki mahdolliset kuulemiset ja kaikki pedagogiset selvitykset ja kaikki mahdolliset. Ja musta tuntuu, että niitä lippulappuja on ihan liikaa. Ja sitten jotenkin silleen, mä oon siitä onnellinen, että hyödynnetään mahdollisimman paljon moniammatillista yhteisöä ja eri organisaatioita, että oikeasti on neuvolat ja sairaalat ja on eri ammatit ja niin päin pois. Mutta välillä tuntuu, että se menee esimerkiksi hemmetin sekametelisopaksi, kun yhden lapsen asialla on tyylin 10 eri ihmistä. Ja sitten varsinkin siinä kohtaa, jos ajatukset ei kohtaa, että silleen, että mä vaikka opettajana on tätä mieltä, niin seuraava onkin ihan toista mieltä. Niin se on hemmetin ärsyttävää tapella niistä asioista, että jumalauta, mä olen tämän lapsen kanssa melkein 8 tuntia päivittäin. Sä oot 1,5 tunnin nähnyt ja sä oot tätä mieltä ja sä kumoat kaiken paskan, mitä mä olen tehnyt. Niin nämä on semmosia, mitkä mua ärsyttää. Koska välillä tuntuu, että varhaiskasvatuksella ei ole tiettikö siis silleen hirveästi sanavaltaa. Että me voidaan kyllä viedä asioita eteenpäin, mutta sitten taas muilla organisaatioilla on enemmän sanavaltaa. Ja jos on sitä mieltä, että ei olla huolissaan, niin sitten ei olla huolissaan. Ja asiat jää tyylin siihen. Että sitten sä oot vaan silleen, että no, me täällä päiväkodissa kuitenkin jatketaan asioiden tekemistä ja puimista. Ja niin, mutta joo. Mä toivon, että oikeasti näihin jo tulevaisuudessa otettaisiin ehkä enemmänkin huomioon silleen, että varhaiskasvatuksellakin on että se sana painaa myös sielläkin, koska siis mehän ollaan monesti niiden lasten kanssa useammat tunnit siellä. Ja toiseksi, mistä mä toivon, niin mitä varhaiskasvatuksessa ehkä kans alettaisiin miettiä, niin tosiaankin noita lippusia lappusia. Just se, että miksi mun pitää, jos mä kirjoitan vasun lapsesta, niin mun pitää kirjoittaa joku kuvauskin vielä. Miksi se vasu ei voisi riittää joka paikkaan. Että mä lähetän tämän lapsen vasun ja lue siitä. Ei, vaan pitää lähettää kirjoittaa kaikkia muitakin papereita, mikä on mun mielestä ihan mielipuolista. Mikä saa mut ihan oikeasti vihaseksi? Epäoikeudenmukaisuus. Se on semmonen, mikä saa mut todella vihaseksi. Valehtelu on toinen, mikä saa mut todella vihaseksi. Mä en ymmärrä semmoisia ihmisiä, jotka esimerkiksi työpaikalla ottaa jatkuvasti kunniaa toisten asioista. Mä en oikeasti kuinka pieni sieluinen ihminen sun täytyy olla, kuinka epävarma sun täytyy olla itsestäsi, että sä oikeasti varastat toisten ideat ja näytät ne omana. Mä en tuota vaan käsitä. Mikä on sun käsitys menestyksestä? Mun käsitys menestyksesta on se, että ihminen on seurannut omia unelmiaan ja tosi paljon tehnyt asioiden eteen henkilö, joka on tehnyt asioiden eteen töitä ja saavuttanut niitä unelmia, niin mun mielestä se on semmoinen menestyvä henkilö. Mun mielestä menestyvä henkilö ei ole pelkkä raha tai status, vaan mun mielestä se, että kuinka paljon sä teet itsesi onnelliseksi ja meet niitä omia unelmia kohti, niin mun mielestä mitä enemmän sä oot saanut täytettyä sun unelmia, niin sitä menestyvämpi sä oot. Sano 3 asiaa viime viikolta, mistä olet kiitollinen. Mietitäänpäs viime viikkoa. Viime viikko oli, mitä mä tein viime viikolla? No, mä oon varmaan sanonut nämä aikaisemminkin edellisellä videolla, missä mä vastaan kysymykseen, mutta se, että, tai kysymyksiin, niin on se, että on katto pään päällä. Se on
mä olen siitä erittäin kiitollinen, koska sekään ei ole kaikille itsestäänselvyys, että on oikeasti katto pään päällä. Mä olen kiitollinen, että mulla on ystäviä ja perhe. Ja mikä voisi olla kolmas? No, ehkä se pitäisi olla kiitollinen siitäkin, että on työpaikka, koska sekään ei ole nykyään niin yksinkertainen asia, että sä saat vaan työpaikan, niin kyllä siitäkin pitää olla onnellinen ja kiitollinen, että kuitenkin on se työpaikka, koska kyllä vaikka, siis mä sanon sen suoraan, että työ ei ole mulle se, että minkä takia mä elän. Ei siis missään nimessä, siis työn eteen menee mulla moni muu asia. Mutta siis totta kai työtäkin tarvitaan, että sä saat ainakin maksettua sun elämisen, mutta toiseksi se, että sulla on arjessa edes jonkunlainen semmoinen rytmi, niin kyllä siis työ on tärkeä, mutta se ei ole mulle se tärkein asia. Minkä tärkeän asian olet oppinut edellisestä suhteestasi? Kommunikointi ja sen tärkeys. Se on semmoinen asia, että kommunikoikaa teidän parisuhteissa. Se on oikeasti kaiken A ja O. Sen mä oon oppinut edellisistä suhteistani, että kantti oikeasti aukaista se suu ja sanoa, mitä siellä mielessä on. Puhuminen, se on oikeasti se avain vähän joka asiaan. Onko sosiaalinen media hyvä vai huono asia meidän yhteiskuntamme? Onko sosiaalinen media hyvä vai huono meidän yhteiskunnalle? Sanotaanko näin, että vähän molempia. Mä olen sosiaalisen median kautta saa tosi paljon esimerkiksi tietoa, uusia kavereita. Semmoisia asioita, siis mäkin tykkään seurata jotenkin ihmisten elämää. Ja monesti mä saan semmoista inspiraatioita ja motivaatioita jostakin ihmisistä. Niin siinä mielessä sosiaalinen media on hyvä. Mikä tässä on huonoa on se, että sosiaalisen median kautta voi helposti kiusata. Ja mä toivon, että tähän oikeasti alettaisiin ottaa enemmän jotenkin silleen kiinni tästä asiasta, että oikeasti siis ihminen, joka jonkun anonyymin tekijän kautta kirjoittaa jotenkin hirveyksiä, niin mä toivon, että näihin pystyttäisiin alkaan ottaa enemmän kantaa. Ja just se, että sä et enää hirveästi pystyisi tekemään edes anonyyminä jotakin, että sun on pakko, okei, sä voit silleen julkisuuteen olla anonyymi, mutta siis kuitenkin, että sillä firmalla, mihin sä rekisteröidyt, niin sillä olisi tieto, että kuka sä oot, missä sä oot, ja jos poliisi sulle, että hei, että tämmönen vaikka user 150 000 miljoonaa, bla bla bla, niin on nyt kirjoittanut tämmöistä, niin me halutaan nyt tietää, että kuka tämä henkilö on, me halutaan tietää hänen henkilöllisyys, mikä vähän juttelee hänelle, ja sitten vaikka just joku TikTok on silleen, että okei, selvä, tuossa, pum, pada, bim, pada, pum, olkaa hyvä. Että mä toivon, että oikeasti tähän otettaisiin semmoinen paljon tiukempi linja. Ihmiset saattaa ajatella, että no mitä jos mä kirjoitan kuin muutaman kommentin, niin eihän se tarkoita mitään, mutta jollekin ihmisille se saattaa olla se viimeinen niitti. Että kannattaa oikeasti miettiä, että mitä siellä taustalla on. Jollakin ihmisellä saattaa olla todella vakavia mielenterveysongelmia, ja se ei tarvitse olla joku yksi pikku asia, niin se on sitten se, mikä nasauttaa siellä päässä sen viimeisenkin kamelin selän niin sanotusti, ja se voi ollakin jopa kohtalokasta. Miettikää 2 kertaa, mitä te kirjoitatte. Vaikka te ajattelette, että joo, tää on cool, että mä vähän vittuilen tuolle, koska mä oon niin cool, niin et sä oot vaan pelle, et sä oot cool siinä vaiheessa. Sä oot vaan pelle. Et esimerkiksi mäkin, niin vaikka mulla ei hirveästi ole seuraajia esimerkiksi täällä YouTubessa, tai mulla ei hirveästi seuraajia Instagramissa tai TikTokissa. TikTokissa tällä hetkellä mulla on kaikista eniten, koska te ootte räjäyttänyt mun TikTokin taivaan tuuliin suurin piirtein. Että mulle tuli yhtäkkiä hirveästi seuraajia, edelleenkin kiitos siitä. Ja totta kai tänne YouTubeenkin on tullut uusia tilaajia. Tervetuloa näin myöhään tässä sanon tämän. Kiva, että mun pärstä ja elämä kiinnostaa teitä. Mutta siis se, että mullekin on tullut kommentteja, missä esimerkiksi mun ulkonäköä ihmetellään. Ja no, siis mä en ota niitä itteeni. Mun puolestaan mun ulkonäköä saa ihmetellä niin paljon kuin haluaa. Mutta mua enemmänkin naurattaa se ihmisen tyhmyys. Että kuinka saatanan tyhmä sun täytyy olla, että sä kirjoitat jotakin ulkonäköön liittyvää. Koska siis pitää se ihmisten tietää, että esimerkiksi tämä naama, mikä mulla tässä on, niin mä en hirveästi tälle voi tehdä mitään. Okei, mä voisin mennäkin kauneusleikkaukseen, mutta minkä takia menisin, koska mä oon tyytyväinen omaan naamaani. Niin minkä takia mä tekisin sen? Vaan sen takia, että jotakin muuta ärsyttää, tyyli mun kulmakarvat tai mun nenä tai joku muu vastaava, niin se on vittu niitten ongelma, ei se ole mun ongelma. Jos sua ärsyttää mun naama, niin älä saatana kato mun naamaa sitten.
in your face. Tässä pitäisi vaan seuraavaan kysymykseen. Kuinka minä määrittelen rohkeuden? No niin. Mun mielestä rohkea ihminen on semmoinen, joka uskaltaa sanoa. Mä en nyt puhu semmoista ihmistä, että minä sanon suoraan silleen ilkeitä asioita. Vaan siis semmoinen ihminen, joka oikeasti uskaltaa niin sanoa silleen, että hei, mä en tykkää tästä, silleen rakentavasti. Että mä en tykkää tästä asiasta, mä haluaisin puhua tästä asiasta. Ja joka niin ehkä uskaltaa vähän niin nostaa kissan pöydälle, että hei, ootteko huomannut vaikka työpaikalla, että hei, että meillä on tämmöinen ongelma. Pitäisikö tästä jutella? Mun mielestä niin ne on rohkeita ihmisiä. Mun mielestä muutenkin rohkeat ihmiset on semmoisia, jotka sanoo omat mielipiteensä. Ja uskaltaa niin olla niin jollakin tapaa eri mieltä niin muusta massasta. Tääkin on vähän silleen, että tämä riippuu asiasta. Että jos sä oot sitä mieltä, että 10-vuotias lapsi voi hyvinkin synnyttää lapsen, niin se ei mun mielestä ole rohkeutta. Siinä vaiheessa mun mielestä se on silloin pedofilia tosi ällöttävää. Mutta siis, siis silleen, että jos vaikka joku tietty massa ihmisiä on tätä mieltä, niin sä uskallat niin olla silleen vähän niin kuin eri mieltä. Mutta tässä on nyt vähän sekin, että jos sä oot esimerkiksi eri mieltä joidenkin ihmisten kanssa, niin mun mielestä myös on rohkeutta ottaa vastaan se kritiikki, mitä sä saat. Ja mun mielestä rohkeutta on myös se, että sä oikeasti perustelet ne sun näkemykset ja ajatukset. Että sä uskallat sanoa, että tää on mun näkemys ja that's it. Ja mun mielestä rohkeutta on myös se, että sä pystyt kuuntelemaan muita ja myös niin kuin ottaa muut huomioon. Ei se rohkeus ei ole vaan sitä, että minä, vaan se, että sä oot valmis kuuntelemaan muitakin. Ja jopa ehkä muuttaa omaa mielipidettä vähän. Jos joku pystyy sulle tosi hyvin vaikka perustelun kuin asia, niin sit sä oot silleen, joo. Rohkea ihminen myös on semmoinen, joka uskaltaa ehkä mennä semmoisen oman mukavuusalueen ulkopuolelle. Uskaltaa hypätä semmoisen tuntemattomiin asioihin. Vaikka tuntuu, että ne pelottaisi ihan sikana, niin siltikin niin uskaltaa tarttua niihin ja tehdä asioita, mitkä tuntuu pelottavilta. Uskonko mä siihen, että ihmiset syntyy hyviksi ja pahoiksi? En usko. Niin kuin mä aikaisemminkin puhuin siitä, että mitä meillä on tapahtunut meidän elämässä, niin mun mielestä muovaa meitä siihen, mitä me ollaan nykypäivänä. Ja mä ajattelen tästä, että ollaanko me hyviä, tai kun on hyviä ja pahoja ihmisiä, niin musta tuntuu, tai mä uskon siis siihen, että elämä on muovannut heidät semmosiksi. Jos joku putkahtaa tuota kohdusta ulos, niin ei se ole silleen, että hei, mä oon heti niin hyvä tyyppi, vaan niin häntä kasvatetaan ja opetetaan siihen, että minkälainen on semmoinen hyvä tyyppi, joka kunnioittaa muita ja niin päin pois. Joka on saanut semmoisen hyvän kasvatuksen, niin monesti heistä tulee oikeasti hyviä tyyppejä. Sitten taas kun puhutaan tämmöistä pahoista ihmisistä, niin monesti siellä taustalla on oikeasti niin tosi paljon traumoja, mielenterveysongelmia, mitkä vaikuttaa tosi paljon siihen, mikä sä oot tai mikä susta tulee. Niin voi olla, että semmoinen viha maailmaa kohtaan vaan on niin suurta sitten siinä vaiheessa, että susta tulee niin paha niin sanotusti. Et mä en usko, että silloin kun joku syntyy, niin hän on silleen, että haha, minä nyt tapan kaikkia tyyliin. Minusta tulee massamurhaaja, eikö sarjamurhaaja tulee saman tien. Niin musta tuntuu, että kukaan ihminen ei synny sarjamurhaajaksi. Että siellä taustalla on oltava jotain, että hänestä tulee joku paha henkilö. Mikä on hullun asia, mitä mä oon tehnyt kaverin vuoksi? Hyväksynyt ja katsonut läpi sormien hänen huonon käytöksen. Se on ehkä niinku semmonen asia, mitä mä olen tehnyt ystäväni vuoksi, koska hän oli hyvä ystäväni. Nykyään ei ole enää kavereita, mutta siis joo. Et vaikka niinku näki semmoisia red flaggeja, niin jotenkin sitä kumminkin ajatteli, että no se on mun ystävä, että hän on oikeasti ihana ihminen, että eihän tää on vaan, tällä on selitys tälle asialle ja eihän hän oikeasti ole tommonen. Niin kas kummaa sitten kävikin ilmi, että hän oli juurikin sellainen, itse vielä pahempi. Ja mä nyt annan neuvon kaikille henkilöille siellä, kaikille teille siellä. Mä ymmärrän ja tiedän sen, että jos sulla on niin oikein semmoinen tosi myrkyllinen kaveri sun kaveripiirissä, ja sulla on semmoinen olo, että ei vitsi, että mä en kestä näitä asioita, mutta kun hän on mun ystävä, niin mä en voi tyyliin heittää häntä menneen, niin heitä hänet menemään.
anna mennä vaan. Nimittäin mä oon sitä mieltä, että kukaan ihminen ei tarvitse minkäänlaista myrkyllistä henkilöä omaa elämäänsä, joka on valmis heittää bussin alle saman tien, kun vaatimaisuus tulee. Että kyllä niin kuin mä sanoin että aiemmin, että minkälainen hyvä ystävä on, niin hyvä ystävä ei ole semmoinen, joka juoruilee susta paskaa tai keksii susta kaikkia paskajuttuja tai puhuu sulle tosi alentavasti eikä oikein niin usko suhun, että sä pystyt saavuttaa jotakin asioita ja niin päin pois. Niin semmoisen kaverin saa heittää vaikka vittua saman tien mun puolesta. Mä olen joutunut pistämään huonoja ystäviä pois ja se ei ole oikeasti tällä yli 30, niin se ei haittaa mua niin yhtään. Ei yhtään. En ole katunut päivääkään. Mitä uskot ihmisten ajattelevan sinusta, kun he näkevät sinut ensimmäisen kerran? Mä oon itse asiassa kuullut aika monesti ja musta tuntuu, että tää on tää, mutta mä oon kuullut aivan liian monta kertaa tän, että sä et ookaan niin vittumainen, miltä sä näytät. Ja musta tuntuu, että tämä on niinku se ensimmäinen ajatus, mikä ihmisillä niinku on musta, kun ne näkee, mutta niin ne ajattelee, että tuo on just semmoinen vitun ärsyttävä diiva kusipää. Ja sitten kun ne tutustuukin muuhun, niin ne on silleen, että et sä olekaan niin paha. Että huppista. Monesti kun mä oon tätä kuullut oikeasti, mä en pysty edes laskemaan. Mä en edes muista, kuinka monta kertaa mä oon kuullut, mutta mä oon kuullut tämän aivan liian monta kertaa. Ja monesti just se, että kun ihmiset sanoo mulle, että joo, että silloin kun mä ensimmäisen kerran näin sut, niin mä ajattelin, että sä oot semmonen tosi ärsyttävä ämmä. Tai ajattelin, että sä oot just semmonen ärsyttävä ämmä. Mutta nyt kun mä oon tutustunutkin sun, niin sä oot tosi kiva. Niin mä oon monesti silleen niinkö, koska mä en ota niitä kohteliaisuuksena. Että mä oon enemmänkin vaan silleen, okei. Tai monesti kun mä sanon tämän, niin mä oon silleen, okei. Niin just silleen, että mä en niin oikein tiedä, että miten mun tässä niin reagoida. Sitten mä oon just silleen vaan silleen, tosi awkward, semmonen nauru silleen, okei. Ja alkuun mä mietin, tai mä vähän syytin itteen, että mä mietin, mikä musta on vikana, että musta ajatellaan tolleen. Ja miten mä voin tyyliin näyttää paljon lähestyttävämmältä, tai siis silleen, että mä en olisi niin kusipään näköinen. Mutta sitten mä tälleen, kun oon kasvanut isommaksi, aikuisemmaksi kasvanut, niin mä oon tajunnut sen, että ei se vika ja ongelma on mussa. Että kyllä se on niissä ihmisissä. Että jos sä oikeasti näet jonkun ihmisen ensimmäisen kerran ja hänen pelkän ulkonäön perusteella sä oot valmis tuomitteen tyypin ja luomaan hänestä tietynlaisen kuvan sun mieleen, niin kyllä se ongelma on sitten siinä joka katsoo sua, eikä sussa. Mulla alkaa nähtävästi kamera lagaileen. Niin viimeinen kysymys. Mikä pitää mut öisin herreillä? TikTok ja YouTube. Ne pitää mut öisin herreillä. TikTokia tulee selattua ja YouTubea tulee katsottua ihan liikaa. Kiitos, jos sä jaksoit katsoa tänne asti tämän videon. Ja jos sulla tulee jotain kysymyksiä, mitä sä haluat kysyä, niin heitä tulemaan. Multa saa kysyä ihan mitä vaan. Se on vaan eri asiat. Vastaanko kaikkiin kysymyksiin? Jos sä kysyt siis tosi henkilökohtaisia asioita, niin voi, että niihin mä en vastaa. Mutta kysymyksiä saa laittaa. Videosta saa tykätä, tai ei ole pakko tykätä, voi olla vaikka peukku alaskin, jos siltä tuntuu. Kanavan saa tilata tai sitten et tilaa. TikTokin saa tilata tai tulla seuraan sinnekin, jos haluaa, tai ei ole pakko sitäkään tehdä. Instagramissa sama juttu, sielläkin saa seurata tai sitten ei. Tehkää mitä haluatte. Toivottavasti me kuitenkin nähdään seukki-juttujen parissa. Se on moro. I tried to get you yes, I was just obsessed with you ooh, or maybe not.